mikä kaikki tekisi susta sellaisen presidentin, jonka saavutukset muistettaisiin vielä myöhemminkin? Mä uskon, että Suomen pitäisi astua nyt uudenlaiseen presidenttiyteen ja uuteen aikaan ja valita keskusteleva johtaja. Semmoinen suuri muutos, joka Suomessa on tapahtunut viimeisten vuosien aikana, on itse asiassa tämmöinen keskustelukulttuurin häviäminen, jopa tuhoutuminen. Me ollaan hyviä vihapuhujia, me ollaan hyviä tökkimään toisiamme netissä. Olen puhunut parin ulkosuomalaisen kanssa, joka sanoi, että suurin muutos Suomessa, kun tulee, on ollut vaikka 10 vuotta poissa ja tulee Suomessa käymään, niin huomaa, että ei enää uskalla aloittaa keskustelua mistään aiheesta, kun kaikki päättyy riitaan ja semmoiseen väittelyyn, jossa ei enää hyvillä argumenteilla ole sijaa. Ja uskon, että keskusteleva, hyvin argumentoiva, myöskin maailman turuilla ja toreilla keskustelua herättävä Suomi on paras mahdollinen Suomi.